Hei, olen Hanna ja suunnittelen Hannan herkkukassin reseptit. Hei, minä olen Hanna ja suunnittelen Hannan herkkukassin reseptit. Mä oonkin tainnut jonkun mainoksen nähdä. Hei, minä olen Hanna. Oletko kuullut Hannan herkkukassista? Hei, olen Hanna ja olen sitä mieltä, että Hannan herkkukassi on mullistava juttu. Ja ihmettelenkin hieman ihmisiä, jotka vielä jaksavat käydä kaupoissa, sillä se voi olla joskus hyvin raskasta. Joudut ensin kävelemään kauppaan tai menemään autolla, joka saastuttaa ympäristöä. Kaupassa otat ostoskärryn tai ostoskorin. Ja haahuilet pitkiä käytäviä nälkäisenä pohtien, mitä tekisit tänään ruuaksi. Sitten keksit spagettia ja jauhelihakastiketta. Mutta voi ei! Lempi pastakastikkeesi on loppu. Ja mistään ei tule mitään. Kassalla on hirvittävä jono. Voisit mennä itse palvelukassalle, mutta tunnet sisäisen kleptosi, joka kuitenkin varastaisi 3 pätkispatukkaa. Hei! Minä olen Hanna. Okay. Voit tilata palvelumme 39€ yli hintaan ja me tuomme raaka-aineet suoraan kotiovellesi ja sinun ei tarvitse kuluttaa niveliäsi. Hei! Mulla on nivelet ihan tosi kunnossa. Että... Minä olen Hanna ja voit kokeilla myös Hannan valttikassia hintaan 69€. Hanna, päästä... Haluatko tutustua herkkukassiini? En, Hanna, en halua. Nyt Hanna! Hei, minä olen Hanna. Minä olen Hanna. Minä olen Hanna. Minä olen Hanna.